Ui, look what devil has to. Oh my god! Onks sua kaikki okei? Hello, mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa taas yötyötä eli hautausmaalla tällä kertaa. Me ajetaan täällä nähtävästi sinne hautausmaalle. Ai jai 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 ja käränpä kun tämä demo tuota... Mut joo, ihan kiva tällainen harmaa sää ja 1995! Oh my god, joulukuun 1995, mä olin ollut tuolloin elossa joku sen kuukautta. Oho. Hello. Aha, mä luulen, että eillä puhutaan, niin ei tätä. Okei, hello. To see you. And I'm sure we've hired a great guardian. Okei, mä laitoin kyllä tekstitykset päälle, mä en näe tekstityksiä lainkaan, mitä? I know that during the first few nights, you might not feel comfortable in this place. Okay. And maybe a bit scared. Okay. But you'll get used to it soon. Toisin sanoen mä en kuulemma tunne oloni mukavaksi ja tunnen oloni hyvin pelokkaaksi, mutta mä kuulemma totun siihen todella nopeaa. Ja mä en ymmärrä, mä laitoin asetukset ja tekstitykset päälle. Minkä takia mun tekstitykset ei oo päällä? This cemetery is the most peaceful place at night, and you'll find enjoyment in the tranquility and silence of this place. Eli tämän mukaan tämä hautausmaa on öisin todella rauhallinen ja hiljainen, josta mä sitten löydän sen mukavuuden, kun kaikki on niin rauhallista ja hiljaista. You need to be very vigilant and make sure no one enters. You should know that many famous people are buried here. Eli mä en saa päästä ketään tänne alueelle yön aikana, koska siellä on sulkeutumisaika, koska tänne hautausmaalle on haudattu monia kuuluisia henkilöitä. Joten haudanryöstäjiä nämä eivät kaipaa todellakaan. Go to Johnny's to get all the details from him. Mun pitää mennä puhumaan Johnny. Mä veikkaan sitten, että mun pitää mennä tästä ohi. Ja heti tänne. Aa, se on kai... Eiku niin, tästä pääsee jo. Okei, hello, hello, Johnny boy! Onko se Johnny? Wow. You must be the new night shift guard. You should know that guarding the cemetery isn't easy. No, koska yötyöt olisikaan helppoja. Eka toi pappi sanoo, että tosi helppoa ja täällä. Sitä on se, että ei ole mitenkään helppoa. The cemetery is equipped with CCTV cameras due to the burial of many famous individuals. Mm-hmm. You must regularly check the cameras and never let anyone in. Eli mun pitää toisin sanoen vaan katsoa kameroita eikä päästä ketään alueelle. Tonight the cemetery has 3 guests. Due to the time constraints and a lack of proper and secure mortuary around the city, they had to store the bodies of the Ghost Rock group here tonight. Tomorrow, the funeral for these will be held. And you must be very attentive at the cemetery. Eli niillä on 3 tuoretta ruumista, joita säilötään tässä huoneessa seuraavaan päivään asti, koska niitä ei ehditty haudata aikaisemmin ja mun pitää vartioida niitä ekstra hyvin. There's something very important that the priest told me not to tell you. Aha. But I'll share it with you. The previous night shift guard died of a heart attack. And we found his body at the church door with a bluish complexion and a terrified look on his face. Oh, miten mukavaa. Eli edellinen yövahti kuoli sydänkohtaukseen kirkon ovelle. Kauhistunut ilme kasvoillaan. Joo. Voiko vielä irtisanoutua tästä työstä? I don't want to scare you. But I thought it's better that you know and stay more alert. If you have any questions or encounter any issues, please contact me. Remember to regularly check the cameras. No minäpä kontaktoin sinua nyt heti. Mä haluan lopettaa nyt. Eli mä kävelen autolle ja lähden täältä huitsin Nevadaan, koska ei kiitos. Sinne se vaan niinku lähti. Mun mielestä se meni ihan näin läheltä mun autoa. Mitä? Se kolhi mun autoa. Oh my god. Mikä toi oli? Okei. Okay. No täällä on vielä 2 muuta No, mitä mun Shut up! Mikä toi lintuu vaivaa? Kukaan ei sano sitten nyt, mitä on pitää tehdä muuta kuin, että dude! Tää taitaa olla kiinni, tää hautuumaa.
Oh my god, ku pelottavan näköinen hemmo. Hello! Excuse me, sir. I must ask you to leave this place. This cemetery is closed from 5 PM onwards. And I have to lock the gate. Okay, kävelee pelottavasti. Mutta okei. Okay. Eli toi oli mun hahmon ääni. Saanko mä sitten nyt, kun mä saatan tän ulos, tän pelottavan miehen, joka toi kävelytyyli, mä en siis dissaa, kukin kävelee miten kävelee, mutta tuo tyyli näyttää jotenkin todella omanlaiselta. Ovi kiinni. Bye bye! Tää on ilmeisesti minun... Iiuu. Onks tos naisten mä en kysy, että onks tos naisten ongelmat, mutta tos on niinku kämmen tällä hetkellä, eli siinä on niinku brutaalisti teurastettu joku. Okei. Okay. No jättää tulen päälle, ihan sikavaarallista. Toski on tuli päällä, mitä? Uii. Eli näin vaan, me katsotaan kameroita. Me nähdään kirkon sisälle, mitä? Mitä? Okei. Okay. Oh my god. Mun pitää mennä katsomaan se vesilet. Kuinka moni teistä suostuisi menemään hautausmaalle yövuoroon? Minä enne. Eli täällä on tää vesiletku, mikä mun pitää korjata. Mun pitää sulkea vesitankki. Okei, okay. Mitä siinä lukee? Have you ever heard the cries of demon? En. Enkä halua kuhuu! Mun tie blokattiin! Okei, te ootte varmaan niitä henkilöitä, jotka on haudattu tänne. Okei. Okei. Joo, en minäkään. Kannattaa ehkä laittaa vaan silmä kiinni ja unohtaa mitä näkee ja ajatella vaan, että mikään ei ole totta. Se on vain unta. Tämähän ei ala mitenkään helposti. Nyt me katsotaan taas täältä. Mä olin tuolla äsken. Okei. Toivottavasti kirkon sisälle ei tule mitään. Mä haluan mennä sinne. Okei, hyvältä näyttäisi. Kukaan ei istu pyörätuoli. Mitä? Hei! Eli mun pitää mennä tutkimaan, minkä takia ruumis tipahti paikaltansa. Mua tulee vähän se hautatoimisto-peli mieleen, kun siellähän oltiin just niin kuin hautatoimistolla. Jos joku ei tiedä, mistä mä puhun, niin mä laitan linkin videon alle. Onks tää... Okei, siinä on ovi. Kukkelis kakkelis. Mitä huoneita täällä on? Kai kaad. Tää on tää huone. Onks täällä jotain... Oho, miksi tää tällainen on? No mitäs täällä? Sitä ei saa auki. Alra. Eli mä menen tähän huoneeseen. Mitä? Mitä? Miksi? Mitä? Mä katsoin taulua. Mitä mun olisi pitänyt nähdä? Mä katsoin taulua, miksi sä säikähdit? Tai miksi sä säikäytit mut, mitä? Okei, pitääks mun... Mä nostan hänet. Noin, siinähän on. Pysy siinä. Mua vähän sussaa se, että mä jätin hänet näin reunalle. Hänhän tippuu uudelleen ihan näillä sekunneilla. Miksi tästä tuli tän näköinen? Iu. Mikä? Mikä tämä on? Kallo! Tää ei tiedä, onko tää aito vai feikki? No ei pidäkään tiedä, onko se aito vai feikki. Mä olisin vaan tietää, että... kenet sä jätit tänne alueelle? Täällä on vissiin vielä joku. Jaha, mun puhelin soi. Jätinkö mä oikeesti tän oven auki? Mitä? Se meni itestään kiinni, hyi. Kukkelis kakkelis. Voinko mä ottaa ton tuolta seinältä au? Niin... Okei, kiitos tästä puhelusta. Täällä ei toistaiseksi näyttäisi olevan mitään. Kaikki on rauha. Mitä tuo portilla on joku? Kuka tuo on? Kun se on pelottavan näköinen. Eikä mun pitää mennä katsomaan, kuka siellä on.
Mitä mä voin lukita tänne? Täällä on joku lappu. Siis joku on nähnyt jonkun nunna jollakin haudalla, jota se ei halunnut häiritä. Kuulemma se itki hyvin raskaasti siellä. Eli 20 kertaa pitää kuiskata jotain, että se että se nunna niinku rauhoittuu ja tämän mukaan se ei kuule... Mitä? Mun piti mennä sinne? Siis tämähän sanoi, että mun pitää mennä sen portille sanomaan sille, mitä? Mun pitää mennä sanoa sen hemmolle, että ei saa tulla tänne. Ja sitten tämä yhtäkkiä päätti, että minä menen nukkumaan. Okei. Okay. Weird, mutta niin missä mä oon? Anteeks. Sulla on oudot tunnet, mutta jos mä saisin valita, mä menisin tänne. Siis pitäis mun hypätä tonne? Okei. Okay. Anteeksi, mitä? Okei. Mitä tapahtuu? Oh, miten paljon silmiä. Hyi. Mä nukuin ilmeisesti yöhön asti. Mun ovi on vieläkin lukossa. Mitä? Kuuluuko se olla lukossa? Mitä? Mä en tiedä, miksi sun ruokasi on spillattu. Sä oot vissiin riehun unissas. Taskulamppu. Tai sit joku muu on riehunut täällä. Okei, yöllä tää ei näytä sen kivemmalta. Okei, eli mun pitää... Se tyyppi ei ole enää portilla. Eli ilmeisesti mun pitää mä katsoa, mikä sitä autoa vaivaa. Joku avasi myös mun ovenkin. How nice is... Onpa täällä pimeää, mitä? Eli toisin sanoen... Auto. Mitä mä voin muuten... Mä tartten varehousesta jonkun asian. Mä myös just sanoin, että mitä mä voin tehdä jonkun randomin autolle. Täältä. Mikä ääni. Mikä nyt? Mä en tiedä mikä... Wow! Okei. Pihdit. Mä otin pihdit juuri. Ai mä en voi... Okei. Siis mun pitää rikkoa auto. Sen sijaan, että mä ottaisin avaimet jostain. Niin mikä näistä on alarmi tuo? Se on se site. Okei. Eli toisin sanoen mä sabotoin just kirkon auton. Nice. Vaan sen takia, että mä saan alarmin pois päältä, niin mä katkasin jonkun johdon, jonka korjaus maksaa varmaan... Tuhansia. Niin mikä oli? Täällä on niin pimiää, että mä en edes näe, jos täällä olisi ollut joku. Oh my god, mikä se oli? Siis mun pitää löytää fuse. Eli jos mä oon tuolla, niin fuusingit on jossain tuolla. Okei, eli täällä on tää fuusinki kuollut. Toi näyttää kyllä enemmän siltä, että jo... Korjasinks mä sen? Aha! Alright! Mä luulin, että mun piti niinku jostain Okei, kuka ikinä olitkaan, niin tämä paikka on suljettu. Täällä ei pitäisi olla ketään huutelemassa tai muutenkaan sabotoimassa mua. Kaikki näyttäisi toistaiseksi ihan rauhalliselta. Anteeksi, mikä toi ääni on? Mitä? Hei, tyypit, joku on taas... Oh my god. Se taulu on kadonnut. How nice is that? Mä en voi laittaa sitä päälle. Mitä? Hetkonen, tyypit. Mä en edes tajunnu, että ne... Oh my god, mä tajusin vasta nyt, että ne on ihan tyhjiä noi pussit. Mun pitää löytää reitti ulos. Anteeksi, mitä? Eiks mä voi mennä ulos vaan samaa tietä? Anteeksi, mun pitää löytää joku avain. Siis, kuka mut muka lukitsi? Toi ovi. Kuka? Kuka? Mä en tiedä, mikä toi ääni oli, täällä niin pimeä, että mä näen mitään. Onko se mennyt ikkunasta ulos? How nice is that? Eli toisin sanoen, että täällä on mennyt ruumiita ikkunasta ulos. Tai sitten ne halus mennä vaan We will not be buried here. No!
Ihan kun se oli... No, jos te ette halua olla niin kuin haudattuna tänne, niin... Miksi tämä? Niin ei halua olla haudattu... Mitä? Kirves? Mitä mä tällä... Niin, no kirves on aina kiva. Hei, mulla on kirves, mä en pelkää käyttää sitä. Me en olisi pitänyt mun mielestä polttaa noi ruumiit tämän päivän aikana. Eiks mä... Mitä? Kuka sä oot? Kuku? Ovi ei aukea. I'm so sorry. Sä... Pysy vaan siellä. Mulla on kirves ja mä en pelkää käyttää sitä. Mä en oo varma, mitä mun pitää... Mitä? Nyt se kolmaskin lähti litomaan. Okei, mihin mun taskulamppu sammui? Miksi se sammui? Pitäis mun... Aha. Siis... Mä en tiedä teistä, mutta jos mä näkisin ikkunan takaa kävelevän ruumiin... Mä en todellakaan menisi sen perässä. Okei, Samara Morgan is not here anymore. Mut joo, mulla siis on niinku nyt... kolme ruumista herännyt henkiin. No yksi kysymys on se, että miksi niinku mulle niinku on noin niinku mä... Hei, kuka toi on? Mitä se tekee mun tuolla? Hello? Hei, nyt se... Yhme hemmo. Mä lukitten tää ove. Johnny boy, help me. Auta mua, Johnny boy. Hello, Mr. Johnny. Auta There's mua. A problem. Kyllä. I just realized that the bodies are not in their place. What should I do? Mr. Johnny? I can't hear you. Can you hear me? Aha. Eli... Jesus. Linja ei toimi. Tuossa vaiheessa herra Johnny boy pitäisi tajuta, että I need help. Tuossa vaiheessa hänen pitäisi tulla tänne poliisien kanssa. Ja mun pitäisi pysyä tässä huoneistossa, eikä enää vaivautua katsomaan. Hei tyypi, täällä on joku haudanryöstäjä. Mut en mä tonne halua mennä. No signal. Aha, ruumisuoneella ei ole signaalia enää. Täällä ei ole enää ketään. Okei. Okay. Ui. Look what devil has to. Oh my god! Niin mitä aktuaalia? Okei, okay, joo, mä oon samaa mieltä, että tää on ihan outo paikka ja nyt, ihme, että nyt vasta tajusit, että meidän pitää häipyä. Mä olisin jo siinä vaiheessa, kun se eka ruumis on tipahtanut, niin mä olisin jo häipynyt. Joo, en mäkään halua olla mikään Ghost Clubin jäsen. Nyt lähdetään täältä, avaa se ovi. Mulla ei ole avainta. Aha. Joku on vaihtanut lukon. Ah, mitä siellä on? Wow, miten paljon ihmisiä siellä on. Hyi, en mä halua enää mennä tonne. Kattokaa. En mä halua mennä tonne enää. Siellä on oikein tommonen niinku lauma. Mut mitä me takas sinne huoneistoon, mut mä väittäisin suoraan, että täältä pääseminen kiipeämällä ei olisi mikään ongelma. Tästä vaan ottaa jalan tohon ja sitten vähän... Siis mä aivan helpoin. Mut ei... Kauhupeli kyseessä. Me emme tee niin. Kai mua ainut tehtävä on katsoa näitä kameroita. Anteeksi, mitä? Nyt toi Samara Morgan on kirkon sisällä. Ja nyt tää peli varmaan sanoo, mene investitoimaan kirkon sisälle. En mä halua mennä. Kukkuu. Okei. Kiitos tästä, kukkuu vain. Mitäs täällä? Tuonne on haudattu demoni, joka kiduttaa sieluja. Okei, eli se pitää tuhota se demoni tai mu... Anteeksi, mitä? Wow, siinä on... Anteeksi. Ilmeisesti tää peli haluaa nyt, että mä tuhoan jonkun demonin. Mut mä veikkaan, että... Kattokaa noita jalkoja. Kuka kävelee noin, että sillä on kaksi oikeaa jalkaa ja yksi vasen jalka? Vai onko tuo kyseenalainen asia, että se, joka täällä kävelee, on mies, jolla on aivan hervoton mela?
kukaan ei voi tietää ja mä en halua tietää. Rikotaan paikan omaisuutta niin sanotusti. Siinä vaiheessa, kun joku kävelee kolmijalkaisena, niin mä olisin mennyt siihen security roomiin, lukinut itseni sinne ja odottanut. Oikeastaan mä olisin kiivennyt sen aidan yli. Mä en olisi mennyt tänne tomppiin sisälle, vaikka maksettaisi ihan niinku ui mikä. Miksi kuuluu tommosia ääniä, Smith? Eli tää on joku niinku maa, siinä on kuin varjoko. Okei, okay. Toi oli maailman huonoin efekti, mitä mä oon ikinä nähnyt. Okei. Hei vai kiilusilmä. Okei, okay, se on umpikuja. Pitäisikö täältä niinku löytää reitti takaisin vielä? Okei, okay, nyt tulee sas. Tää niinku jatkuu. Mä en tykkää tästä äänistä. Jos te haluatte, että mä teen täällä jotain, mikä? Hei, tää näyttää siltä, että... Okei, mitä täällä on? Hello? Onks täällä joku? Kuka toi on? Hello? Mitä kuuluu? Okei, nähtävästi heille kuuluu hyvää. Okei, nothing interesting. Täällä on William or Brighton family youngest child. Tuossa on kirjoitusvire family. Mä en saa ovea auki. Niin onks täällä jotain, mitä mun pitää niinku ottaa? Hetkonen. Oho. Okei. Meinasin missata jotain. En tosin tiedä, olisiko se ollut haitaksi, että mä missaan tän, mutta mä veikkaan, että tää menee niin tänne. Niin, ei yhtään sastais silleen tää. Mitä? Okei, aika outo systeemi. Tässä on verta. Mitä sä haluut multa, geijommaa? Kirves! Oo, siis mä sain mitä? Hei! Joku lukitsi mut tänne, eli... kirves just tällaista metallia varten, okei. Mä en tiedä, miksi mä tein noin. Tässä ei ole oikein mitään kontekstia, miksi mä rikon jonkun haudan rauhaa. Dude! Miten sillä on kolikot silmillä. Mikäs täällä? Siis mistä mä sytkän sain? Mitä? Mulla on yhtäkkiä sytkä, anteeks. Tää peli on tosi vioon. Mikä toi sytkä on? Isä ja pojan nimeen ja jonkun pyhän... Eliaksen. Piru on ottanut hallinnan sun vartalosta ja tästä päivästä lähtien sä tuut lepäämään rauhassa ikuisessa unessa, koska onks toi nyt sitten vapahtaja pitää sut kaukana pahasta ja että antakoon niinku sille kaiken anteeksi ja rauhan ja höpödöpödöpä. Alright! Mikä? Mistä? Wow! Miks sä sytyt? Anteeks? Tuo oli jo sika random. Miks tää sytytti sen tuleen? Tähän on ihan erinäköinen nyt, että tää... Mä säikähdin, mutta siis tää paikka tuli ihan erinäköiseksi. Mitä meinaat? Mihin loputtomuuteen mä kiipeen? Okei, mä oon nyt ulkona. Hip hip hurray. Päivä alkaa vissiin sarastaa pikkuhiljaa. Anteeks, okei, mä tulin ulos jostain ihmepaikasta. Mun pitää mennä takas security roomiin. Missäs päin maailmaa mä edes olen? Ei kun jaa, mä oon täällä, okei. Joo, mitä? Mun pitää mennä katsomaan, joku itkee. Onks tää se itkevä nunna? Miten mä pääsen sinne? Hello, hello, hello! Eiks tää se nunna, mistä oli siinä lapussa, että se itki? Onks sua kaikki okei? Okei. Hänellä ei ollut todellakaan kaikki okei. Mun soppaa pöytä ja soppaa viety pois. Vois mä vieläkään soittaa kellekään? En. Eli taas mä oon kiinni näissä kameroissa. Tyypit, se on taas siellä... mitä?
Hyi, nyt sen naama näkyy, sillä on pääkallo päänä. Anteeksi, mitä? Iiu, se hemmokki on täällä. Iiu, se mitä mä pyysin poistumaan. Hyi, eli jos pitänyt pyytää sitä poistumaan. Iiu. Okei, mitä täällä on koko koppula? Anteeksi. Anteeksi, mitä? Siu. Piru ei pala. Niin, eli mä... Vapautinko mä just sen pirulaisen? Eihän tää oo mitään. Okei, mä taisin just vapauttaa jonkun hirviön. No miten mä täältä lähe... Aha, okei, ikkunasta. Niinpä tietenkin. Ja nyt joku tuo kenties se kolkkaa mut vai? Okei, mähän sanoin, että joku tulee ja kolkkaa mut. Mis mä nyt oon? Ahaa, tämähän näyttää positiiviselta, hei. Mulla ei ole flashlightia enää. Ja missä mä oon? Onko mä kuollu? No, tota... Aha, oho. Mä veikkaan, että nyt on taas joku, että mun pitää näitä arkkuja klikkailla. Onks se tää kenties? Okei, mä löysin sen! Mut yksi juttu, mitä mä tajusin sen kanssa. Kattokaa. Ai, mikä koodaus moka. Ai, siitä näkyy lattian läpi. Hei, täällä on joku. Toi näyttää siltä, että se taputtaa. Miksi sä taputat vai näyttääkö se näin? Ah! Okei. Okay. Onks nää ne kaikki ihmiset, jotka on haudattu sinne hautuumaalle? Onks tää nyt joku kunniatie, että hei, olet nyt yksi meistä? Ei mä halua olla yksi teistä. Mä haluan vaan pois täältä hautuumaalta. Hei, mä oon taas täällä kämpällä. Todi. Eli toisin sanoen... Aha, joku on lahjunut mua kasetilla. No ja nyt katsotaan ne lopua. Epsht! Who was hired as a security guard at the Whispering Winds graveyard. Mm-hmm. However, on the first night, he realizes that the spirits in this cemetery are asking him to destroy the body of a demon-possessed man buried there. As it torments them, the naive and unsuspecting guard believes them and burns the body of a demon-possessed man. But he didn't know that the spirits are not visible, and everything he saw was of demonic nature. Now, the demon has awakened again, and the spirits of Whispering Winds are in torment. Nice. Eli toisin sanoen, ne kaikki aaveet ja kaikki, jotka muka pyysi mua pelastamaan ne, niin se oli se demoni koko ajan. Ah, täällä on jotain. Don't look at up. Mä menen ulos. Aha. Oh. Alright. Mitä nyt tapahtuu? Mä luulen, että mä kuolin. Häh? Anteeks? Eiks mä kuollutkaan? Täällä on niinku mitään ei olisi ikinä tapahtunutkaan. Kaikki näyttää olevan niinku... Mitä? Okei. Okay. Jos mut kerta säästettiin, niin I'm outta here. Game saved. Okei. Okay. Et näytä yhtään pelottavammalta tyyppiä, mutta tää peli tallensi vasta, kun tuli tää loppu. Mä en saa oo tuolla. Mitä? Mä saan ite ohjata! Mä vetoo tänne, tulee nyt joku mun eteen. Mä törmään siihen ja jotain. Aa, toi hyppää varmaan mun auton päälle tuolta sillan päältä. Hello! Älä hyppää päälle! Ei se hypännykkää. Okei, mä en ohjaa enää. Nyt se on tää peli. Että jotain tapahtuu ja mä törmään ja... Äänestä... Mitä? Aha, mä oon vielä elossa, okei. Okay. Mikä? Kuka toi on? Anteeks mitä? Oisko aika mennä autosta ulos? Nyt se katos, nyt se tulee se... Noni, mä odotan säikkyä. Aha, mitä? Mitä? Kenen auto toi on? Tää on mun auto. Kuka sä olet? Miksi tööttäät? Hei, miksi tää... Mikä? Mikä? Mä en ehtiin lukee, have you mitä? Mä en ehtiin lukee. Mä pääsen lukemaan se vasta, kun mä muokkaan. Sad.
Mut okei, tää peli, sanonko suoraan, perfecto, koska se sai mut säikkymään joka ikisessä jumpscareissa, paitsi yhdessä, koska se oli tosi tyhmästi koodattu. Mut ilmeisesti minun pelihahmoni ei säästynyt.